Tällä kertaa minulla on täällä vieraanani kaikkien tuntema Spertti Spede Pasanen, temppeliherra ja kunniatohtori ja suuri keksijä. Tervetuloa. Mitä? Tervetuloa kovasti. Mukavaa, että olet jälleen täällä. Aivan, mutta mitä se temppeliherra tarkoittaa? No se nyt oli, ne oli kaikki vähän, ne oli vähän vitsejä, paitsi keksijä. Aivan, koska, alkuun, koska sinä olet koomikko. No joo. Kyllä. Okei, mennään itse asiaan. Sinähän et varmasti meille täällä ruokaa valmista, joten mitä sä aiot meille esitellä? En. Nimittäin minä en osta mitään sellaista, mitä rahalla saa. Joo, koska minä teen sitä. No tänhän kaikki tietysti tietää. No miten sä aiot sitä meille nyt tällä kertaa valmistaa? Tänään näin. Mitä? Mitäs nämä? Uusia seteleitä. Saisko tuosta? Siinä on 19,90. Kyllä. Ihan uusia seteleitä. Aha. Eli seteliuudistus. Kyllä. Ja vieläkin uudempia. Joo. No voisitko selittää vähän tarkemmin, mistä on kysymys? Tämä seteli tässä on nimittäin niin sanottu tasarahaseteli. No. Nimittäin tällä voi mennä kauppaan ja ostaa tasarahalla. Nimittäin eihän nykyään 20 markan seteleitä tarvita, koska eihän mikään maksa 20 markkaa. No, joo. Kaikkihan maksavat nykyään vain 19,90. Eli tämä on tasarahaseteli. Kato. Ja katsos, nimittäin toinen puoli myös. No tämähän on ihan tyhjä, en täällä ole mitään. Aivan. Nimittäin tänne toiselle puolelle voi kirjoittaa ostoslistan, kun menee ostoksille, niin silloin ei tule ostettua mitään turhanpäiväistä. Ja tänne taakse voi kirjoittaa vielä jotain tärkeää asiaakin, niin jos se on tärkeää, niin se täytyy olla muidenkin mielestä tärkeää. Kato. Eikä se ole yhtään sen hullumpaa, että jos rahan takana on jotain tärkeääkin asiaa. Pitää täysin paikkansa. Erittäin nerokasta, täytyy sanoa. Kyllä. Ja tässä on toinen keksintö ja 99 markkaa ja ihan samasta syystä. Niin, tämä siis perustuu siihen, että kun tarjoukset on, niin kaikkihan maksaa nimenomaan markkaa vaille tämä, niin, eikö niin? Aivan. Niin, ai. Aivan. Erittäin nerokasta. Sitten on vielä kolmaskin keksintö. No? Tällainen näin. Mikäs tässä? Ja. Tässähän on sun kuva. Erittäin hyvä kuva onkin. No on. Kyllä. No mitäs tää? Ja se on semmonen, että tällä voi ostaa kahvin. Joo. Ja saa samalla rahalla suun vehnäseksi. Ilman, että itse joutuu ostamaan pullaa. Ja säästää vielä 6 markkaa. Niin kun siinä on herran oma kuva, niin ihminen tulee aina lepposalle tuulle. Tässä on yksi kyllä sellainen, mitä mä haluaisin tarkentaa. No. Nyt tuli tässä mieleen. Nythän tässä on sellainen yksi pulma, että sä saat takaisin vaihtorahaa, eli kolikoita. Oletko huomannut tätä miettinyt? Siis koska? No, itsehän sä ajat tätä tasarahasysteemiä. Että nyt jos sä tekisit sellaisen setelin, mikä olisi 6-8 markkaa, niin silloin se täsmäisi tähän kahviostoon, eikä tulisi niitä vaihtorahoja. Kenelle? No tietysti sinulle, tai sille, joka ostaa sillä 6-8 markalla. Tätähän sä itse ajat nimenomaan takaa, eikö niin? Siis eihän minua ole takaa ajettu. Jos on joskus ajettu, niin on siis ajettu edestä, mutta ei ikinä takaa. Joo, no mä en tarkoita sitä, kun mä tarkoitan nyt tätä sun periaatetta, mitä sä oot tässä miettinyt erittäin ansiokkaasti, että nämähän pelaa hirveän hyvin, mutta jos sulla olisi se kahviraha, tuollainen myöskin tasaraha, niin se on erittäin. Eli pienemmälle summalle vaan. Ihan sama periaate. Niin, mutta milloin? No,